Tuli jo sen, että tuota, mä teet lisävalokkin vielä tuohon noin. Siinä on ajovaluna kyllä xenonit, mutta noin on ihan normaalit halogeenit. Mä ostin kyllä niihin 100-wattiset polttimot. Suurin piirtein tunti meni tuossa asentamisessa. Kaikista isoin homma siinä on johtojen vetely. Pistin tuolla putkiklemmarilla sen tuohon kiinni. Että kun pystyisi ajankin vielä joskus, niin voisi mennä kokeilemaan, minkä näköiset ne on. Mitä ne näyttää. Tummotteet. Kyllä näkin, mulla oli noin afrikkalaisessa kanssa noin valot. Valot sillä tavalla, että siinä ei ollut vielä xenoneita, niin helvetin paljon paremmin se tuli se valo. Teho, kun noita käytti. Ne on releen kautta kytketty kaukovaloilla.